Tuu tänne päin. Odota. Älä vielä lämää. Noin. Okei, mun vuoro. Kuvaa mua. Okei. Älä paina mistään. Kuvaa vaan kun mä... Mene silleen niin kauas, että ei kuvaa kamera. Ai tähän! Näkyykö mä ja toi maali? Joo nää. Mitä hemmetti toi on? Kuvatta nyt toi kissa. Kuvatta kissa. Eli kuvaa vaan. Kuvaa vaan. Katsotaan menee. Ei. Ei mennyt. Suojamaali. Ei ihan! Nyt mä tiedän miten me voidaan kuvata. Mitä? Tiedän nyt. Jos me laitetaan tää mun kamera tuon pidikkeeseen. Ei kun niin, tää on mun puhelinkamera. Se menee siihen pidikkeeseen. Kato. Pois siitä. Et menee. Mä kuvaan tänne. Mä kuvaan täällä. Katsotaan monta menee. Se näkyy täällä. Ei mennyt mik. Se meni. Odota, älä vielä. Se meni niinku tästä. Se meni tosta kolosta. No vielä. Kai me voidaan... Oi, sinne meni. Sinne meni. Ei. Tässä on meidän iskujuttu, koska mä olen... Laitan vaikka kameran kuvaamaan tähän johonkin. Oi, sinne meni. Sinne meni. Alako. Joo. Laitan siis jos on pyörän kameratelineeksi. Tällä hetkellä. Eikö siitä puhelimetelineeksi? Puhelinteline. Mitä mä nyt pistäisin puhelinteline? No hyvä. Miten mä pistäisin puhelintelineeksi? Jos te näette jotain, niin kirjoittakaa kommenteissa. Niin sitten mä voin vaikka käyttää sitä joskus muuallakin. Sitten ei tarvinnut kirjoittaa kommenteissa varmaan mitään. Mä keksin tää niin. Perhana, mä tarvin tää suojaksi. Kuvaako se nyt hyvin meitä ja maalia? Laatu. Ei. Nyt mun pitää kuvata, kun mä lämään itse. Tää on muuten vaikea homma, mitä mä oon ikinä tehnyt. Se meni. Häppä. Mä yritän sen kuvaa tähän, että mä näen kaikki maalit. Te näette aina, kun pallo tulee siihen maaliin. Mä otan kohta pois tää kuva. Ja nyt meidän pitää sitten alkaa lämimään kunnolla. Ota päin. Lämää. Nyt mä lämään. Vaa! Oh. Siitä tuli 2 palloa kerralla. Tehdään se uudestaan. Joo. Samaan aikaan mennään. Nyt te näette, kun ne menee maaliin. No niin. Nyt mä alan kuvaamaan. Käsikuvalla. Joo, eli siis, mä kuvaan seuraavassa videossa loput. Moro!